spottia siellä, niin voit varppaa rangelle salamia. Joo. Tulkaa tohon gateen vaan kaikki. Vois linkata sen niin, prikaatin kilmaalinkin ihan kuvin vuoksi. Niin väliin, mutta noissa podeissa voi pitää sitä pointtia vaan aluksi. Kaikki pääsee vaan kilmeilemään. Ei pääs, kun on vaan repair-botteja. Mulla on pelkkiä hopoja. Mä olen Kyllä droneen kanssa. Tänne vois varmaan tulee jotain Septoreet ja Assagridille härvää. Jos sä reppaat sitä, niin sä pääset tosi väärää puolella kilmeen, niin pääset kuitenkin. Joo, Septorit ja Diktorit vois mennä tonne Destiin ja sinne aseman pihalle härdäämään. Ja sitten yksi Septori vois tehdä meille warpinin niinku silleen 70 kilsaa siitä Undokista eteenpäin. Mulla on tossa nyt kupla silleen, että se ottaa JBltä, jos joku varppaa sieltä suoraan Assulle. Hyvä, hyvä. Kato random Voisiko Gnosis tuo Assan tossa. samalla? Siis eiks meillä oo yksi Gnosis mukana? No mutta ei se oo toi Skywalker. Tai Skiwalker. Assalla on Karakal, Gnosis ja Stiletto. Ja eli miten pitkä matka sulla on siihen Gnosikseen? 130. Tee vaan spotti tonne ton kuplan ja aseman väliin silleen 70-80 siitä asemasta. Roger. Ja Fleet Jump Jump Align asema. Fleet Jump Jump Align asema. Gnosis pointti. Nyt on 90 kilsaa Gnossikseen. Paljon siinä Gnosiksessa on matkaa asemalle? Iteron vittonen. Iteroni. Se on kiinni siinä. Iteroni hyppäsi just. Ja dokkas. Jaedi pysy siinä jossain. Jees. Ja tuplaveet Fleettiin Jaedi. Kaikki varppaa Jaedin nolla. Loki voi ampua. No ampukaa Loki.
Kannattaa varmaan Explo ampua siihen. Ajelkaa tonne approach-asemaan jonkun verran. Makarielit silleen, että ollaan vähän lähempänä. Vaihtakaa tosiaan Optimal Scriptaa sisälle. Ja Sabine, jos voisit tuoda sen kuplan niin paljon lähemmäs, että me yletetään ampua sekä assaa et sitä kuplaa. Okei, onko se kuin että 100 teistä hyvä? Se on joo. Okei. Kato, sieltähän se ensimmäinen pakollinen carrier tuli. Lopettakaa se logi ampuminen toistaiseksi. Tuli seis, tuli seis, tuli seis. Lukottakaa Arkhoni. Lukottakaa spämmilukkoa Karakali. Karakali bläpätään heti kun se on lukotettavissa. Hei, tossa Atroni ihan meidän läskis. Atroni primer, Atron primer, Atron primer, Atron primer. Varppas. Okei, lukottakaa Gnosis, älkää ampuko, lukottakaa, älkää ampuko, se dokkas. Mä broadcastaan armoria, niin tulkaa makkarat suunnilleen tähän, missä mä oon. Anateema lukottaa. Pointti. Hyvä. Ja kokeillaan logia kohta uudestaan. Mä lasken countdownilla siihen. Eli logi on primary 5, 4, 3, 2, 1 tulta. Kerkeekö se saada armorit täyteen, kun uusi volley lähtee? Ei. Eiku ehtii se perkele. Joo, tuli seis vaan. Ei meillä ole bombereilla kellään probeja. Stilettoa vois kokeilla tuolta. Mulla on probet kyllä. Malediction lukottaa. Probet ilmassa. Omat. Septorit, ottakaa Uglu Janis watchlistille. Toinen Arkkoni. Vedetään drive-by. Ja Septorit, olkaa valmiina varppaa Janikseen. Karakal tuli taas, kokeilla bläppää se. Septorit varppi Janikseen nyt. Septorit varppi Janikseen nyt.
Pointti. No niin, tappakas. Septorit pystyy sen soolottaa sieltä. Ammutaan vähän... se dokkas. Hiittaako? Soolo. Ois tulla rämi jollakin. Ei pääse silleen, että pääsee vielä pakoon. Ei pääs kyllä tuolla. Elrandir vetää aika kovaa tahtia perässä. Liiankin on. Joo, Nyt se nyt ihan alkaa kiinni, ainakin vaan alkaa hiittää. orbittää 6 ihan kiinni. tonnia. Nyt hiittää. Malediktio lukottaa. Janissa unclog. Aha, kiitos. Hei, se yrittää kääntyä. Varako. Lukottakaa toi Loki taas. Nyt se tulee suoraan. Loki dokkas jo. Ammutaan hetki tota Arkonia, katsotaan miten se lähtee siitä menemään. Eli makkarat Arkoniin. Palo. Stiletol palo proppu. Noniin. Kato Tempest. Dominix. Pointti. Tempest lukottaa. Siihen saman tien volley. Hiti. Ei vittu! Saatana. Paljon vähemmän. Raveni on seuraava kohde. Raveni voit lähteekin. Dokkas. Syrjänä hetkä pois Terraform modulta. Vaihtakaa kuoket piippuun. Karakali taas. Scanresoa. Täällä on muuten nyksi täällä ilmassa. Jos joku joutaa, niin voi vähän katsella, että missä se olisi. Se tekee jotain tyhmää. Jees, lävätetään volley tohon Arkhoniin, katsotaan mitä se sanoo. Ryyskä 1. 6 tonnin volley tuli mulle. Räsheri. Joo, tuli seisvaa siihen Arkhoniin. Mä probetan ton Trasherin. Taas uudestaan tuota Tempestiä sitten. Septorit taas valmiin varppaa Janikseen. Manticore rangel. Tempest lukottaa. Vittu dokkas. Ja Janikseen varppiin, niin saatte ton Trasherin kiinni. Septorit Janikseen, Septorit Janikseen, Septorit Janikseen. Abaddon. Pointti. Perkele kerkes. Ihan sykli lopussa lähti. Tempest lukottaa. Tempest. Tulta siihen vaan. Oi vittu mitä volleytä. 6300. Se vaihto piti. Joo. Abaddoni lukottaa. Joo, älkää ampuko Abaddoni, lukottakaa Abaddoni, älkää ampuko, lukottakaa, älkää ampuko. Ja lukottakaa Probe, älkää ampuko. Abaddon dokkas. Samoin prope. Jep. Melkein Drive by DD ulostas. Ei sitä voi tehdä, kun en oo agronnut. No se. Seksä varppaas vittuu siitä, niin mä pääsen cloakkiin.
No niin, sieltä tulee Tempesti taas. Lukottakaa, älkää ampuko. Oho, jos joku skrämää Hei, tengu. Tengu läskes. Syber tengu. Hellalle, se nätisti meni. Kuka vittu sinä MJD sinne läskiin? Meikäläinen. Hyvä, miksi? Varppaan tonne pois. Hei, valmiina Loki, Septorit valmiina. Mä otan tohon Lokiin Warp, niin ihan just. Lähti. Hyppäs tänne. Perkele. Joo, asemalle meni. Kupla vielä limas sen sinne Dokkirangalle ihan heittämällä. Katos mikä Dominik. Domi ländää. Missä se nyt oli se meidän vittu JV-kupla? Ai. Oli varmaankin botti. Se kuplaa hetken olla alhaalla, tuu takas laittaa se. Kokeilkaa toi Dominik. Dokkas. Nyt Dokkerakin tossa vassa. Niin on. Toi Karakalli on taas validi targetti. Päivän derppailut. Karakal lukottaa. Russi saat 3 minuuttia. Loki lukottaa. Joo, Loki on... Kokeillaan sitä taas. Ares tuli tonne takapihalle. Joo. Mitä se? Hei, Täällä ykkönen vaihtaa Typhoni. kuplaan. Tuolla ulkona. Joo, hei Typhoonia. Rope lukottaa. Joo, Typhoon primary. Hyvä. Robe secondary. Dokkas. Saan kohta se varppas taas vittu. Tuo 3 minuuttia varmaan tarkoittaa sitä, että niitä se 150 miehen fliitti tulee silloin. Lisätkää kaikki salamia taivaalla watchlistiin. Ihan joka jamppa. Ketä watchlisti salamia vai? Salamia taivaalla, joo. Sitten kun tässä rupeaa lokaalis paikkaamaan, niin joka jätkä varppaa instana salamiaan. Missä päin salama pyöri? Tuossa fes. Tai onko sinne minkäännäköistä alainia? Ei. Huutakaa heti, jos näette, että tulee syno. Tai jos lokaali räjähtää. Niin. Niillä ei kyllä ole mikään kiire ollut tulla kotiin. Tempest lukottaa. Perkele.
Joo, XIX venaa just, että ne saa Bridgen tänne BVF:ään. Eli me voitais periaatteessa mennä nyt tohon Lousekin puolelle sen verran, että odotetaan, että ne tulee himaan sen fleetin kanssa ja disbändää sen ja sit tulla takaisin. Koska se 150 domia on kyllä vähän liian vaikea. Tempesti lukottaa. Tempesti lukottaa. Abandoniko? Tempesti. Ottakaa lukko siihen Abaddoniin. Mitä vittuu? Hei, Septorit, herätys! Baddon! Ei vittu se varmaan. Alliance. Joo. Hei, se varmas tohon. Hei. Joo, mulla probettaa jo. Tappua, ottakaa kaikki alainia siihen. Vittu kupla välis. Se 0 piidi. Janis on varpis sinne. Nyt se kiihdyttää. Lähtee ihan just. Septorit valmiina. Ei vittu, se ehtii kyllä. Sinne mennä. Perkele! Sukkula. Domi. Kokeilkaa lukottaa domia, unohtakaa toi Tempesti. Mä käyn kattoo, jos se meni tuonne Customs Officelle. Tempesti lukottaa. Siihen voi löytyä. Se taas dokkasi ihan instana. Ottakaa Alaini Oijanen gateille. Alaini Oijanen. Oota hetki, mä saan ehkä Baddon. Mihin? Apokki. Xexellä on Abaddon point. No niin, varpataan Xexe. Silloin se MJD. Xexe tuplaveitä fliittiin. Onks Scramma? Onks me ketään kello Scramma? Mulla on rämä. Vittu 30 auto. Mulla on Dictorisella kohta, et sit saadaan sillä Scramma myös. Joks hypätään ojaseen? Ei kun Ja Jaadilla pointti. Varpik Xexe. Pitäkää Dictorit se Andokkin kuplas kanssa, ettei ne tuu apuun ihan heti. Sytytti Syno. Hei, tää sytytti Syno! Irti! Nytkää huonosti. Irti ihan vitun turpeista. Kaikki varppi suoraan Oijanen gateille, kaikki varppi suoraan Oijanen gateille, makkarat voi vetää MJD:llä sinne, kaikki varppi suoraan Oijanen gateille, go, overload kaikki. Se vasta mä ländääs makkarat. Mä varppaan just Onerokseen. Jos joku meni nollaan, niin haha. Polletetaanko mennessään siitä joku executori tai joku? Joo, nyt ei on ihan vitun. Mä joudun lähteä tästä ainakin itse saman tien. Kasamakkojen jälkeen. Pääsin. Tolimäkin 2. En päässyt, mä jäin kiinni. Eli meitsi kuolee, niin kaikki muut selviää. No mä vaan kanssa. Overhittasin niin Koskaan Mario. No ne kerkis krämätä mut ennen kuin mun MJD lähti. Sehän meni vittu mallikkaasti. Mihin me lähdetään haneen nyt? Oijanen gateille. Ja sillä on kuplia se. Ei oo kuplia. Ei, tää on clear. Tällä hetkellä, mulla on silmät siinä. Hiljaiset varppaat lähtee kyllä muunaan. Aha, kapa loppu, voi paska. Mennäänkö läpi Oijanen? Joo, mennään vaan. Paska. Kaikki läpi Oijanen. Joo, kaikki vaan Oijanen, niin go. Joo, tässä lähti henkeä. -1 Oneros voin jamottaa valmiiksi. Maneke kuoli arvokkaasti.
Oli muuten ihan systeellisen ovella temppu. Jep. Saa kapsule vittuunsa. Mä kloukkaan linkit nyt. Hyppäsin väärällä gateillä. No. Se on Oijanen Oijanen edelleen on puhas. clear edelleen. 40 sekkaa on paiman. Minne se Oija sen jälkeen? Onks Oijasessa asemaa? Ei oo. Airakenissa muistamassa. Joo, Airakeni. Siitä vois... Airaken on Haisekki sitten. Okei. Joo, Airaken. Onks joku, no, joka ei Akorassa pääse on sitä Haisekkiin? Akorassa Lousekki. Se on vierenen sitä Oijanista. Tosin eikö siellä oo vähän se piraatte? Niin, ehdotusti. Kyllä sinne aina pystyy dokkaamaan. No niin, mitäs me lossattiin? Missä me varpattiin? Airakeni jos haluaa Haisekkin mennä ja jos on piraatti sitten Akoraassa. Onks me kukaan skouttamassa Akoraa? Mä voin skoutata sulle. Okei. Sitä sekkiä saa kaupasta, kato, niin ei tarvii miettiä tällaisia. Sekki pakkasella on ylpeyden aihe. Kyllä. No niin. Sähän ei sitten mennyt ihan mallikkaasti. Hyvä. Me mentiin aika komeasti vanha-aikaiset. Toi oli kyllä ihan ovella beitti. Ei käynyt, mulla ainakaan ei käynyt pienessä mielessäkään, että toi olisi ollut beitti. Minne se läntäsi? Mitä siellä oli? Se Domiflit taisi hypätä ja sit siellä... Ei mitään vaan, minne se meni? Kato, kun me jouduttiin kuitenkin etsiä sitä. Se oli mun mielestä custom office, tai siis siellä... Ei ollut customilla, koska mä menin customilla. Planeetta tai kuusella. Mä kävin pari planeetaria jollain kuulla, et mä en muista missä se niistä oli. Akorassa gate clear. Local 20. Skannis ei mitään. Dodi. Sehän sitten käytännössä loppui siihen, kun meitsi jäi kiinni, ettei voi jatkaa enää. Mutta mä näen suuren potentiaalin tällä fleetillä, etenkin nyt 3. päivän jälkeen, kun nää varppaa vähän vikkelämmin. Niin mä rupean varmaan vetää näitä samalla kompolla vähän lisää ja testailla vähän, mitä irtoa.